Mä oon Anna Pitkänen ja me ollaan Alavudella, Annan tallilla. Tämä on tämmöinen aika tuore yritys ja me ollaan muutama vuosi sitten aloitettu toiminta meidän edellisessä kodissa. Ja nyt ollaan sitten 1,5 vuotta sitten ostettu tää mun vanhempien kotitila ja täällä sitten, tää on mun lapsuuden koti, niin täällä sitten aloiteltu toimintaa. Ja meillä on 7 hevosta nyt. Viime talvena meillä oli enemmän, 11. Et meillä on omia tässä tällä hetkellä 4 ja me ollaan myyty muutama oma pieni pois ja mulla on 1 hevonen muualla, se on pieni varsa. Että tässä on nyt 3 sitten tallipaikalla ja niistä 2 on lisäksi niin tuossa mun asiakastoiminnassa mukana. Että meillä on 5 asiakastoiminnassa olevaa hevosta ja meillä tarjotaan leirejä ja kesäisin oikeastaan leirejä ja loma-aikoina leirejä. Ja sitten talvikaudet, tai elokuusta sinne toukokuun loppuun, niin meillä on hevoskerhoja. Ja niin, niihin sisältyy aina ratsastustunti, mutta mä en käytä sitä sanaa, että meillä tarvitaan ratsastustunteja, koska se sisältää paljon muutakin. Että se on semmoinen kokonaisvaltainen niin kuin, toiminta, että se kestää sen 2 tuntia ja siinä jokainen asiakas itse laittaa oman ratsunsa alusta loppuun ja hakee sen sieltä tarhasta. Ja se on mun mielestä semmoinen tosi tärkeä ele ja tärkeä asia niin kuin hevosten kanssa, että se on reilua. Että siksi meillä ei ole montaa tuntia päivässä putkea ja hevosilla on jokaisella niin kuin maksimissaan se 1 asiakas päivässä. Että sitten näitten, meillä on 4 päivänä viikossa nämä ryhmät ja sitten niinä muina päivinä hevosilla on niin kuin jokainen saa sen lepopäivän viikossa, mutta muina päivinä meillä on sitten semmosia teini-ikäisiä tyttöjä, yläasteikäisiä ja täysikäisiäkin saattaa olla vakituisia, niitä sanotaan vuokraajiksi. Että ne sitten hoitaa hevosten liikutukset silloin, kun mä en itse kykene tekemään sitä niin kuin hevosten vapaa-päivinä niin kuin asiakastoiminnan ulkopuolella. Ja ne on niin kuin tosi tuttuja meidän hevosille ja ne hoitaa niitä tosi paljon ja on aina apuna silloin, kun me ollaan itse jossain reissussa ja muuta. No siis mä itse ajattelen silleen, että meille saa tulla oikeastaan niin pieni kuin tänne pystyy jäämään ilman vanhempaa ja sitten jos ei pysty, niin vanhemmat saa olla aina mukana, jos haluaa. Ja jos haluaa, että lapsi saa aloittaa harrastuksen tosi pienenä, niin ilman muuta tänne saa tulla vanhemman kanssa. Että musta on tosi hienoa, että lapsi saisi aloittaa sen harrastuksen niin kuin tietynlaista talliympäristöstä. Että lapsethan on tosi semmosia mukautuvia ja ne tosi nopeasti niin kuin niille juurtuu tietyt asiat, vaikka niin kuin hevoskulttuurissa ja arvoissa ja muissa. Et huomaa, että jos meillä ei ole niin kuin perinteistä tämä toiminta ollenkaan, niin se huomaa, että jos on tullut jostain perinteisemmältä tallilta, niin sit mä joudun niin kuin vähän puuttumaan, että meillä ei toimita näin. Tai lapset ottaa se aina tosi hyvin. Sitten mä perustelen sen niille tosi hyvin niin kuin hevosten näkökulmaa ja hyvinvoinnin kautta, niin on aivan, että voi ihanaa.